Tämä tarina alkaa unesta, jonka näin. Olin lentokentällä lähdössä ulkomaille. En löytänyt passiani mistään ja paniikissani menin kysymään apua infopisteeltä. Minulle sanottiin, että voisin matkustaa, mikäli esittäisin portilla sekä huoltajani henkilötunnuksen että omani. Tämä pieni lohdun sana ei kuitenkaan pelastanut minua. Pyörin lentokentällä ympäriinsä etsien oikeaa porttia. Menin portaita eri kerroksiin, otin hissejä takaisin. Jouduin sokkeloisiin käytäviin, toimistohuoneisiin, jotka olivat remontissa. Jossain vaiheessa jopa vartijat käännyttivät minut takaisin, sillä olin löytänyt tieni jollekin kielletylle osastolle. Kaiken tämän aikaa kuulin ilmoituksia lentoni lähdöstä. En ikinä löytänyt oikeaa porttia. Heräsin stressiin ja hikeen. Silloisen asuntoni suihku oli ollut 8 viikkoa epäkunnossa. Olin joutunut kyseisen ajan peseytyä lavuaarin ja pyyhkeen avulla. Olin jättänyt monta huoltopyyntöä, joihin ei oltu vastattu, ja kun soitin huoltoyhtiöön, yksikään ilmoitus ei kuulemma ollut tullut perille, ja jouduin jättää uuden huoltopyynnön puhelimitse. Tämä tilanne tietysti nosti stressitasoani melkoisesti. Huoltoa oli odotettu pitkään ja toivoin hartaasti, että suihku korjattaisiin pian sen jälkeen, kun olin jättänyt huoltopyynnön puhelimitse. Kun heräsin ahdistavasta unestani, kuulin suihkun suunnalta kolinaa. Mietin hetken ja pieni toivon kipinä syttyi. Huoltomies oli selvästi vihdoinkin tullut korjaamaan suihkun. Saman tien kuitenkin ahdistuin jälleen, sillä tajusin, että hän oli soittanut ovikelloa ja tullut sitten yleisavaimella sisään, koska minä nukuin niin sikeästi, etten kuullut. Ja nyt hän luulee, ettei asunnossa ole ketään. Lohduttauduin kuitenkin sillä, että makuuhuoneeni ovi on kiinni, ja huoltomies vain hoitaa hommansa, siis korjaa suihkun ja poistuu asunnosta. Olin niin vietävän väsynyt. Silmäluomeni tuntuivat lyijyn raskailta. Hoin itselleni, ettei minun tarvitse nousta. Minun ei tarvitse avata silmiäni. Pysyn vain hiljaa. Kenties nukahdan uudestaan. Ja kun taas herään, suihkuni on korjattu. Yhtäkkiä kuulin, kuinka makuuhuoneeni ovi aukeaa. Kuulin askeleita, jotka lähestyivät sänkyäni. Olin paniikissa. En vieläkään voinut avata silmiäni. Mietin, pitäisikö minun sanoa jotakin. Kissani nukkui jalkopäässäni. Ja kuulosti siltä, että huoltomies oli huomannut sen ja silitti sitä hetken. Kunnes oletettavasti huomasi minut, käveli ulos makuuhuoneestani ja palasi takaisin korjaamaan suihkua. Hemmetin outo tyyppi. Vaivuin jonkinlaiseen horrostilaan, koska yhtäkkiä huomasin, etten ollut pitkään aikaan kuullut minkäänlaista ääntä. Ehkä olin nukahtanut ja huoltomies oli lähtenyt. Yritin höristää korviani ja kuulostella, josko kuulisin jotakin ääntä. Silloin minulle tuli todella vahva tunne siitä, että joku seisoi jälleen sänkyni jalkopäässä ja tuijotti minua kuin odottaisi, että herään. Jostakin kumman syystä ajattelin, että kenties se oli huoltomies. Ehkä hän oli yrittänyt herättää minut. En ollut varma, oliko hän yrittänyt koskettaa minua, koska en ollut tuntenut mitään. Ajattelin vain, että ehkä hän yritti ja nyt hän vain odottaa, että herään, koska hän varmasti huomasi, että olen tavallaan jo hereillä. Aloin olla varma siitä, että huoltomies seisoo jalkopäässäni. Että hänellä on jotakin tärkeää asiaa huoltoon liittyen, joka ei voi odottaa. Huokaisin hieman turhautuneesti. Yritin avata raskaita silmäluomiani ja katsoa sängyn päähän. Makasin vatsallani. Yritin kääntää päätäni huoltomiehen suuntaan. Sain juuri avattua silmiäni tarpeeksi nähdäkseni, että se, joka seisoi sänkyni jalkopäässä, ei ollut huoltomies. Säikähdin jumalattomasti. Sydämeni hyppesi kurkkuun. Sänkyni vieressä melkein jalkopäässä seisoi valtavan kokoinen tummaihoinen mies. Hänen päänsä hipoi huoneen kattoa. Hän oli arvokkaan näköinen, päällään tummanharmaa puku. Kirjoittaessani ja lukiessani tätä näen hänet taas ja minua pelottaa.
Käänsin päätäni vielä aavistuksen, jotta näin jalkopäähäni. Sängylle oli nostettu tumma salkku. Mies kertoi minulle, että salkussa on maksu leikkauksesta, jonka hän suoritti minulle nukkuessani. Syy siihen, miksi en voinut kunnolla liikkua, miksi oloni oli edelleen tokkurainen, enkä kyennyt avata silmiäni kunnolla, johtui lääkkeistä, joilla hän oli pitänyt minut unessa leikkauksen aikana. Kolina ja veden valutus, joiden luulin tulleen suihkusta huoltomiehen korjaustöistä, olivatkin peräisin leikkausvälineiden valmisteluista ja puhdistamisesta. Pelkoni muuttui osittain raivoksi ja yritin kurottaa käsiäni miestä kohti raapiakseni häntä, tehdäkseni jotain. En ylettänyt häneen. Hän katsoi minuun. Yhtäkkiä hänen kasvonsa alkoivat muuttua. Ne alkoivat sulaa ja mädäntyä. Hänen hiuksensa kasvoivat ja harmaantuivat hurjaa vauhtia. Hänen kasvonsa ikään kuin muumioituivat hetkessä. Sitten mies alkoi nauraa. Tältäkö tuntuu saada sydänkohtaus? Tältäkö tuntuu kuolla pelkoon? Kysyin itseltäni. Tunsin itseni niin avuttomaksi. Yritin huutaa. Yritin huutaa niin lujaa kuin keuhkoistani vain pääsi. Pelkäsin, etten herää. Pelkäsin, etten herää. Pelkäsin, etten herää. Sitten heräsin. Pikkuhiljaa. Naurava muumioitunut pää, leveät hartiat puvun takissa, muuttuivat kuin ristisumennoksessa, ihan tavallisiksi asioiksi. Makasin kyljelläni. Kyseisestä perspektiivistä näin työpöytäni, jonka edessä olevalla tuolin selkänojalla oli puvun takki, ja takin kauluksen kohdalla tismalleen tuon muumioituneen pään muotoinen pöytälamppu. Suihkuni tultiin korjaamaan vasta seuraavalla viikolla. Tilaa kanavani, jos tämänkaltainen sisältö on mieleesi. Jos tykkäsit videosta, niin kohtele kaltoin sitä ylöspäin olevaa peukkua tuossa videon alla ja laita kommenttia. Jos sinulla on joku kauhistuttava kokemus, uni tai unihalvaus, jonka haluaisit minun lukemaan kanavallani, löydät lisätietoja tämän videon alta. Kiitos kun katsoit videon. Kauniita unia.